No pistä se kuvaus pois. Onks sulla se kuva? Ei ku ootahan. Se ei muuten äsken kuvaa, mut nyt se kuvaa. No mä voin kuvata vielä tämän. Juu, elikkä tosiaan niille, jotka ei äsken tajunnut, niin... Toivottavasti se muuten... Tuli ja... No, pieni feili kävi tässä äsken, mutta toivottavasti se muuten kuvaa sen joulukentän. Mä ainakin uskon, että se kuvaas, mutta... Se on tämä Frapsin kanssa... On parempi toivoa, että se kuvas. Se on tämä Frapsin se kanssa se... säätäminen, aina tämmöstä. Mutta joo, nyt se ainakin varmuudella kuvaa, niin jatketaan. Äsken oli tosiaan oikein miehinen mappi. Ja oikein miehinen vieläpä jouluaiheinen, mutta sitten se feilasi. Joo. Pientä lakia, mutta ei haittaa. Haluan ton hengiltä. Kusipää kuole. Noin. On taas tätä kovempia monsterit, hyppäävät kalliolta vaan alas silleen, just chilling. Mm. Oh, niitä ei kiinnosta. Ne ei ymmärrä. Nyt joku ampuu täällä. Monsuja ei kiinnosta, kun ne hakkaa meitä vaan. Äläpä nyt tule, mies. Ja mitä? Ronsuja ei kiinnosta. No vaikka ronsujakin, sama asiahan se on. Se on käytännössä ihan sama asia, mitä nää hirviöt meitä. Siis mitä mulla on näin paljon näitä tyykkää perässä? Missä sä oikein hiihet? No siis on täällä päin. Aa. No joo, täällä on kieltämättä populaa. Kaikki ne vaan päätti yhtenä päivänä, että taidanpa mennä hakkaan. Minimi, sun takana on äijä. Mä kyllä hoidan tämän yhden ennen kuin tämä tulee. Joo, hoidan vaan. Siitä voi olla ongelma. Noin. No niin, ja matka jatkuu. Into the sieltä trader. Täältä tulee Ilpo hyppää kalliolta alas. Oho! Oli aika mennäkö niinku sä oot melkein just tuli semmonen slow. Noin, nyt se hiihtää siellä ilman päätä. Mainiota. No nyt se katosi jonnekin. Nyt se katosi. Tuolta takaa tulee populaa, mutta ei haittaa. Ilpo vain päätti, että badumpsten katoamisten. Kyllä. Naatti. Mitä? Mistä sä heitti naatteja? G-stä. Okei. Mutta ihan vinkkinä vaan, että ei nyt niin hirveästi kannata niitä heitellä. Niin. Mutta me tästä tulee populaa. Koska todennäköisesti se tappaa itsensä on yllättävän suuri. Ne säästetään pahan päivän varalle silloin, kun pitää uhrata itsensä toisten puolesta. Pitäisikö pikkuhiljaa lähteä trader? Mä kerään kyllä vähän rahaa tästä. Noin. Lähetään traderille. Tuolla on armori. Minun... Jees. Tos. Tuota metästä hiihtää joku forever alone. Ei saa haittaa. Pitäisikö hiihtää tuo ovi umpen ihan vaan? No ottakaa nyt perkele vähän. No tuotakin kautta olisi päässyt, että ootas mä haluun ampua ton yhden. Mä oon tässä. Oi, ultimaattiset niputuskillsit. Jee. Yeah. Täältä hiihtää joku, mä kyllä tapaan. Jatka tämän. Vaan teleporteleen. Noi. Kuka? Tämä... Shop is open, boys! Ei sinä ku se toinen. Mä ostan armorit. Kato tos. Armorit. Pari täyttä. 25. Ei aha, mulla ei jäänyt mitään. No ei se jäänyt mullakaan. Mut mulla on nyt kuitenkin pari tänne ja armorit, niin kyllä mä varmaan hengissä pysyn. Ei hätää, mä olen haulikkohemmo. Jee. Yeah. Ja mä ostin nyt jo pelin parhaan haulikon, että... Ei mitään hätää. Nice. Mä hiihetän täällä jo tiellä menemään. Ei se musiikki jäi soimaan sieltä äskeisestä paikasta päähän. Noni. Joo. Mä uskon tosiaan, että se äsken kuvasi sellaisen vartin verran. Jätän puumerkkini verran autoon. Kefän. No. Tosiaan se äsken varmaan kuvasi about-jaralla ehkä vartin verran. Okay.
Siis sitä pientä pötkää tässä ei tainnut ehkä kuvata. En mä tiiä. No ei se haittaa. Okay. Mä oon ihan varma. Pitää kahtoa sitten editoissa. No niin, missäs niitä möllejä tulee? Hei! Ketä? Mä ammuin sulta pää irti ja se ei kuole. No sieltä tulee näitä rouvisia. Joo, tosiaan siis sähän voit niinku taas johonkin jaksoihin nää sitten. Joo. Pätkiä. Mm-hmm. Mun tarvit tässä puolittaa. No sieltä tulee populaa. Että ei kestä 10 vuotta siinä sitten, kun tuppaat tänne. Minä tapaan sinut. Wow. No siinä kestää kyllä muuten vaan 10 vuotta. Että... No. No jee, 4 puntaa sain tosta. Olipa hemmetin jees. Aika ramponenhän hyökkää. No voi ei. Mä en ymmärrä. Miksi tekee tän mulle? Mennä tulee mukaan. Se ei ymmärrä. Hei, siellä on sentripasta. Sieltä tulee Ilpo ja sentripasta. Jos joku haluaa ampua ton sentribusterin, niin olisin iloinen. Sieltä tulee tuo Ilpo. Kuole jo. Varo, tuolta sivusta tulee näitä tyyppejä. Sillä ei ole. Joo. Miten mulla on näin helvetin vähän tätä rahaa? No kun sä käytit ne kaikki rahat äsken. Niin, mutta vaikka täällä, mä täällä pistän populaa matalaksi, niin silti. Tässä ei saa niin paljon rahaa niistä tapoista, kuin siellä kaikista helpoimmalla vaikeusasteella. Jaa, ohoi, rouvine! Kuole! Tulta munille perkele! Moi! Ai hemmetti, pientä lakkia tulee sinne just pahassa paikassa. Noin, siitä se kuoli oikein kauniisti. Ja et kuole, oho. Niinkö? Ai perhana, pitää lataa. Apuum, pää... Eihän mä näin, by the way, Geffen, missä päin sä hiihtelet? Mä oon Raiderillä jo. Ai jaa. Eiku niin, se on siellä metässä. Joo, vois kyllä itekin lähteä sinne. Ei, tää on täällä jossain ihan ihme bunkkerissa tai mikä tää nyt onkaan. Joo. Joo, mä tuun sinne. Mä tullaan kanssa sinne. Täällä ammuskellaan. Sammuskellaan. Kappas, täällähän on... Oho! Spurd. Ai, se taput siihen. Täällä on vielä yksi jossain, mutta en tiedä missä se on. Täällähän on ruumiita. Niin hyvää ruumista, mahtavaa. Aina. What? Geffen vaan teleporttaili niinku paikasta toiseen. Joo. Koska mä pystyn siihen. Missä? Haaks! Missä se viimeinen tyyppi on? Mä en tiedä. Mä kuulen sen äänen, mutta mä en näe sitä. Se menee tuolla, mettässä. Tossa. No siinä! Vait mun tapon. Pien kaikkeen tapon, ja pistän ton ovenkin vielä kiinni. No ei Jumala päästä, mä tehdä tässä. Niin. Koska olen pahis. Badass. Kaksois.ddd. Mulla jäi vielä yksi punt. Mä ostin huliikon. Ositekki. Mä en tiedä, onks tää hyvä, mutta taas. Olisiko tuolla vielä se yksi pilaatikko, mä tarvisin sen kipeästi. No nyt on huliikko. Mistäs täältä pääsee pois? Hei, jumalauta! Tramalalala. Jumalauta. Sori, Septer. Mistä vittu? Mitä? Tuomitsitko sä sen kuolemaan? Mä pääsin pois sieltä. Mä taisin jättää sen. Oh god! Oh fuck! Mikä karku? Ei kyllä, se pääsee. Käytä sä haulikkoa, kun sä sen ostit. No oota, mun piti ensin juosta karkuun, niin jos mä olisin käyttänyt hulikkoa siinä lossa vaiheessa, niin ne olis saanut mut kiinni ja sit mä olisin ollut painaa. Oho, täälläkin on joku.
Mä menen tänne ehti pupuun. Täällä on ovi kiinni. Takana tullaan. Missä? Kaikka tossiin! Älä nyt jumalauta rakkaan. Aivan. Kato on... Kaapu! Täällä helpoilla vaikeusasteella, hei! Tää on aika täällä on tää sun suicide paikkas. Mitäs nää ois? Onko nää arvo? Kuoli. Mä poteen jo. Ihan varma. Täällä on ambulanssi. Täällä on, hei, täällä on morso. Täällä on yli 9000. Täällä on morso, joka tulee. Täällä on kaappimorso. Missä? Noin, hiilataan tuosta. Taas mun piti hoitaa kaikki. No mä tuun täältä koko ajan. No hei, mä en sentään kuollu. No niin, no se on hyvä. Tuo yksi... Hyvin helvetti. Oho. Täällä on jossain niitä näkymättyä. Joo. Joku perkeles, mikä kyllähän on näitä täällä kieltämättä vähän... Oi vaan, sut vaan kill! Hei! Miksi tää heittää yhtäkkiä työpöydälle? Hyvin helvetti, tossa on tuommoinen. No niin. Tää heitti mut sitten työpöydälle. Nyt pistoli käyttöön. Täällä on helvetisti pupuloa. Mä en tiedä minkä takia se heittää sut työpöydälle. Missä ihmeessä te on? No, ihan sama. Ja mä oon siellä yhdellä kaupalla, tai kävelin mä tätä tietä pitkin vaan. No, kunhan mä pääsen tää on aivan hemmetisti populaa. Puukko käteen äkkiä juoksuks. Paraseptor takanas. Joo, mä tiiän. Takanas. Mä tiedän. Miks mä tuli ilmoitus, että GFM pelaa peliä Killingflow? No niin, tuli mullakin. Mä juoksen no, täällä koko ajan. Okei, kun on slow motion. Mm. Miksi noiden pitää olla tommosia aimbotteja? En mä tiedä, mutta nyt tuli no niin. Juokse. Siellä hiihtää tommonen kaksi tommosta läskiä. Jes, mä eksytin sen. Siellä on myös yksi sellainen miekkamies. Mä eksytin sen rouvisen. Tötteröitä! Varo niitä ilpoja. Joo, mä huomasin ne. Ai täällähän se, täällähän se. Arrekuut! Mun vieressä tuli tommonen miekkamies. Mä en ois huomannut. Oi! Jos se varo, ei niinku päästä. Varo, GFn takana se jossain rouvinen. Ha! Uissa! Me pois! Ei niitä niin paljon pelkää, mutta... Ah, siellähän säkin oot. Joo, mä oon tässä. Mä selvisin jopa hengissä. Vittiks sä pitää ne kaukana, mun pitää hiilata äkkiä. Oota, mä hiilaan sua. Tuu, pysy paikallas. Sitten juostaan! Älä tapa niitä kaikkia, meillä toi reidi on aika kaukana. Perkeles! Tuo viime... Pistooli! Center, lähet vaan juoksemaan, älä tapaa sitä! Tapoin jo! Lähet vaan traderin. No, koko niin, ajan! Trader on kuitenkin sen verran, että kaakana, että... Mä juoksen koko ajan! No. Ne yleensä despawnaa sitten, jos niihin ei kiinnitetä huomiota tarpeeksi, että... Joo. Nyt löytyy pateja sen verran tarpeeksi, että mä ehkä selviän hengissä ensin tästä. Joo. Se on normaali tapa. Mä oon jo menossa sinne traderille päin. Päästä sisään tai tapahtuu hirveitä. Oletteko te täällä traderille? Minimihän kuoli. Eiku niin. Missä vaiheessa minimi kuoli? Jonkun aikaa. Missä vaiheessa se kuoli? Ihan siinä, jossain vaiheessa. Ai joo. Melkein lopussa. Kiva tietää. Missäs ne viimeiset oikein hiihtää? Sieltä ne tulee. Oho, ei mun todella pitänyt painaa. Medic! Lääkintämies! Lääkintämies! Tuolta tulee joku. Lääkintämies tulee. No siellä! Hän täällä. Piu. Mä eksin sitä viimeistä. Kyllä se ei sieltä tulee. Viimeistä. Kyllä se ehkä tulee jossain vaiheessa mahdollisesti. Kunhan se viimeinen tulee, niin mä pätkäsen ton kuvauksen sitten.
Voisit nyt jo, sieltä se no tulee. No sieltä se tulee. Ihan mä just taisin. Se on niin ilpo. Oota, mä haluun, että se yrjö mun niskaan. Se on niin ihanaa. Oh. Mun pitää ladata. Joo, no niin, nyt sä oot hoidella se. Finish. Nice. Joo. Joo. Jatketaan taas. No niin. Mä oon täällä jossain Petri. Heipä hei.